tässä taas MC Miner ja tämän videon nimi on Uusi kyläilijä. Se on tämä Baby. Oikeastaan sen oikea nimi on Maksu. Niin tässä Pelissä. kuvaillinen. Niin ja nyt tässä meinattiin farmata. Kaikkea tällaista hienoa juttua. No niin, ihan ekaksi. Otetapas. No niin, nyt olisi tällä kertaa niin kun minä selitän nyt mikä on noob ja silleen rikas. Esim. Tämmöiset housut tai tämmöiset housut. Silleen. On semmoista huonoa kamaa. Ja mut sit kun on rikas, ja niin vaikka tämmöstä ja tämmöstä ja sitten vaikka tämmöstä ja kaikkea hyvää kamaa. Silleen. Kaikkea. Sitten niin me mentäis tonne sanon nyt. No mihin se Maksu mentäs? En mä tiedä. On kyllähän se Miner 05 minkä Miner. Kamaa. Katsotaan. No, jopa. Kamaa. Mä oon niitä katon MC Serkku. niin mä tätä. Niin sen. Odotapas. Pyysilet rumana. Hirveä tätä heikkoa. Odotas nyt. Kohtakin. Anna iso isä näyttää. Miten ollaan komeita. Eiku siis, meidän pitää nyt mennä ostetaan vähän. Miten mun päkistä tulee? Onko sulla vähän muuta? On niin semmonen aika nuupi. Ei mennään pahalla. Sorry. Ja meillä äsken tuossa perjantaina tai lauantaina tulee video. No niin, mä nyt stop. No nyt taas jatketaan tässä koska. Mun kaveri soitti ja silleen. Se kuka soitti on Tässä maassa. Silleen. Se ei kyllä oikein välitä tosta meidän jutusta. Se on aikamoinen nuubi. Mä oon YouTube. No, mä oon YouTube. No mä... niin. Niin hei muuten. Mä ja Max meinataan... me tehdään toi juttu. ja koska Rousa 25 se haluu teki. On ite kattonut Mastery-videoita, mä olen tehnyt ylipätänä. Ja niin, mutta nyt me näytetään Maxin kanssa yksi juttu. Maksun kanssa yksi juttu. Maksu, tupas tänne, missä nää smallukit. Ei oo. Sori siitä. Joo. Kari. Me näytetään yksi juttu. Me näytetään yksi komedia, joka on mulle tehty 1000 kertaa. Ja varmaan on teillekin tehty joskus kyllä. Oikeastaan. Se on skämmeri. Tässä on semmonen juttu. Maksu! No. Kakka! Pois sieltä! Tässä tuli vähän nyt tämmönen yksi kohta. No niin. Katsotaan nyt kunnolla, silleen kyllä tää Maksu voi rikkoa. Tuohon nyt Maksu tänne. Näytetään skämmi. Mä sinä nyt sinne. Mä sinä. Siinä, hyvä. Droppaa kaikki paremmassa kamassa. Haluatko droppaan?
Wow, mä droppaan Air Benchonit. Mä droppaan Air Benchonit. No niin, se droppasi tommoista. Sitten. Tämä on skämmityyppi. Siis sinä voit tehdä näin. Nyt se on skämmitty. Mut ei tänne menettää kamat. Ja minä saan ne kamat. Mutta otan nyt ne sun kamas. Ja nyt me mennään mun kaverin maahan. Ja se on nimeltään Possu. Jotta niin me kohta tää ruutu vähän tai kohta jollain vähän aikaan pelissä. No niin, nyt saatiin leivät, kun toi mun isi toi mulle leivät. Niin nyt me jatketaan videoa. Oho. Koska kun nyt on vähän aamu, kello on vasta aamu 7. Se on niin kaikkea silleen. Musta multa lepakone. Mutta montako tuppausta meillä ja montako kommenttia meillä? Hei ja niin muuten lähettäkää kommentteja, että Monta kommenttia meillä klivineet? En mä muista, mutta muistako lähettää kommentteihin, että jatketaanko me YouTubettamista ja kaikkea. Niin, tai tätä, mikäs tää nyt on? Crowsia. Niin. Niin pankaa kommentti. Ja muistakaa panna kommentteja, että onko tuon maksun ääni kuulunut. Ja silleen. Mä en oo itse ihan varma. Niin silleen. Ja niin muuten tämä lepakko ei ole arvokas, on vain 2 päivää. Mitä on kakko? Mitä? Toi. Tyyppi. Ja niin muuten. Huomasitte, että miten minä tuossa tuon maksun skämmäsin. Ikinä älkää tehkö jos on semmonen muoto, niin kuin tästä menee, se on niin kuin tälleen ja tälleen. Ja siinä niinku, silleen niin kuin sanottaisiko nyt tää, jänskasti. Maksu. No. Otit sen CD, mikä tossa oli. Joo. Annatko ne blogit? Mulla on molempia. Mulla on oikeesti 8. Annatko? Vai sait sä CD:ä? En. Annatko? Blokkeja. Anna kaikki blogit. Onko 8 tämä? Tää tehdä. Okay. Mä käyn nyt tossa maksun ruudussa. No niin, nyt me saatiin noin blogit. Me saatiin oikeastaan. Niin muuten, minäpä näytän yhden jutun. Että niin. Mitä nyt mulla oli mielessä? No, mites maksulta haluat tehdä? Mulla on ainakin semmoista kysyttävää. Käviks teidän koulun luona niin rekka-auto? Tai penkkarit kävikö teillä siellä koulussa? Jos olette edes koulussa. Mä oon tänään koulussa.
meillä. Tämä maksu on 5. Ja sitten mä oon tuolla 6. Ehkä silleen. Tälleen. Ja mä voin kertoa mun koulupenska. On Samu. Mikäs sun koulupenska maksua? Sami. Elikkä hänen on Sami. Ja mulla on maksu, että vähän puhuu kovemmin. Maksu puhuu vähän kovemmin. Joo. Et kaikista kuulee. Mä väkkäsin tän videon, koska no niin, nyt pitäis olla jatketaan tätä. Niin. Tätä videoa. Sitten yksi juttu mieleen, että jatketaan tanssimista. Pankaa kommenteihin. Niin, pankaa kommenteihin, osaatte tehdä noin. Ai kautta jotain se. Niin. Ja siellä se on kauttaviivan länsi. No, se. Sanotaan mun yhden jutun vielä. Että tietokoneella voit tehdä kaikkea hyvää. Sinne hauska juttu. Mä traden tän kanssa. Mulla joku. Milloin mä lopun rattiin? No, ei ihan vielä. Ja älkää ihmetelkää, että mä oon jo yhden kuvaamisessa napulkuttanut ensimmäinen sessionin mä kuvaan. Mulla ehkä loppuus tehdä salvaatsia ja minä kerron kunnioittaa mitä mä oon. Jep. Sä lähit maksuun. Hyvällisemmin. Naappisemmin. Tämä pyssy on arvokas. Mitä? Joko. Mä tuon katsella. Joo. Elikkä nyt. Onpa suvaa mehua. Tää tyyppi pyytää lisää. Mitä? Tyyppi pyytää lisää, vaikka toi pyssy on vaan 2 vielä. Sitten tässä mun näissä kamoissa on 2 vielä. No joo, sitten painaa vielä. Mä kirjoitan Hello YouTube. Hello. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se olisi moi moi.